Moi taas. Tää on Zombieskiller ja pelinä on, kuten näette, niin Black Ops 2 monipeli. Ja no, näette niin no, monipeliä pelataan ja tässä ei muuta sanoista vaikka, mutta niin tää tulee oma tän mun Zombieskillerin ensimmäinen monipelivideo. Ja katsotaan minkälaista tästäkin tulee. Toivottavasti jotain hyvää. No. Aseena on SVU. Paimenee kaikki tyypit, mä en jaksa kuunnella niitä puhetta. Mä joutuu kuuntelemaan niitä yhden tyypin puhetta koko ajan tossa ekassa matsissa tänään, eli mä pelasin just vähän aikaa sitten niin ensimmäistä kertaa Black Ops 2 monipeliä ja lopputulos oli se, että kuolin. Mikään kyllä, ja se ei ole kylläkään mikään yllätys, että kuolen jossain monipelin pelussa, koska pian kun noita laitteita täytyy hoitaa aseella. Tietenkin poltsipeti on aina asiaiksi, koska kun niitä lämmenee, niin nousee sille ilmaan ja jäähtää. Peränä. Otetaan tää takkuskivääri. Ja tuo lukee Avenged Sevenfold tossa. Peränä. Kone pistää käteen. Tyyppi tappaa. Otetaan takkuskivääri käteen. Sitten sieltä tulee joku hyyppä. Headshot. Epäaidon näköinen auto. Toi on vaan jotain 80-luvun noita. Laitetaan se. Ja mä tuun tekemään jossain vaiheessa noita mielipidekkysymyksiä, tai siis mä tuun jatkaa sitä sarjaa. Sitten jossain vaiheessa. Ja. Mutta en tuu vielä jatkamaan, mutta jossain vaiheessa. Se tuli vihu. Hemmetti. Eiks mä saa tapettu ketään takkuskivää? Se on vähän sitä, kun ei saa tapettu ketään. Crack grenade. Ja mikä se opatti toi, että mennään makamaan maahan. Täällä on jossain hyppy. Missä vihu? Sieltä tulee. Pukottiin minut henniltä. Frame Redemption. Mikä hemmetin käyttäjänimi sekin on. Mun laitto parempi käyttäjänimi. Sitten tois tunnos. Hetto, että on mukaan kestävä vehjä. Hitto ampuu hitto takkuskivääkin tuolla. Slaivoittava siis. No, tuli tapettuukko. No, sit sieltä tuli taas sama hyyppä. Automaattikäsiä sen kanssa, tai siis puoliautomaattia sen kanssa.
Mikä? Pommiauto. Nice. Nice. What the fuck? Hemmetti. Otetaanko näkyvää sit käteen, jos se penouko. Ja me hävittiin matsi. Tän saisi just toisen gameplayn perään. Ja kaboom. Jee, kun stokkini auki. Paavin. Vois avaatun. Pitäis vaan näitä luokki vähän muokata. Konekiveen hyypäle. Hetkinen, mulla oli tällä luokalla hardline. Equip. Cold blood. Sitä kusampua. Kaikki hyödyseperkit. Covenant's pitää saada jossain vaiheessa, ja mikä mappi? Tell me what map. Ei taas nuketa uni. Tupulla nuketa uni taas kerran. Ensimmäistä kertaa tällä kanavalla. Mä saatan joskus sitten kuvata mikä se pein nimi oli. Siis tuun kuvaamaan jossain vaiheessa NV3 niin monipeissä, niin kus tunnaa. Sieltä tulee vihu. Se on auton takaa, se tappaa muut. Minä 5 tappoa. Joo, ei se oo tapettu tällä kertaa minua ja... sama vehje. Tai eri kamo. Eiks mulla oo käsi asettu mukaan? Perkele. Otetaan käsi se kauniin ja sen käteen. Oh shit. Tiedä mistä tulla. Perhana nukko. Piti tuo huitomaan sen puukon kanssa. Hemmetti. Mikä? AN94. Mä olisinkin tällaisen vehkeen. Ai try, mitä helvetti. Mä olisinkin aina, otetaan aina kauniisen käteen. No. Perhana. Hävittiin edellinen matsi ja yritetään voittaa tääkin matsi. Asia mikä. He usko, että kanadi syy tyyppi päässä ikkunasta. No, hyvä idea, hyvä taktiikka sekin. Ehkä. Come back. Perkele. Monipeli ei voi näin vaikeeta. Kun tää tuo jotain hemmetin UP soldatteita kimppuun, niin varmaan on vaikeeta. Mä vihaan kun ne on jossain. Tässä oli vihu. Se on yläkerras. Se pakeni yläkertaan.
Perhana. Tuolla on vihu. Kun menette sit hojeli. Oh no, tää tulee sakki. Kimppu. Tampu koko hemmetin liippaan. Onkohan tässä sellaista perkki, mikä estää ton stunnauksen tai tekee sietämään sitä. Missä perässä se ukko liikkuu? Sieltä tulee. Perkele. No sain ainakin joku hauskan kohan taltioituun. Mä toivon, että saisin taltioitua tällaisia hauskoja kohtia. Tää käsiä se. Mitä? Tyyppi on tuolla sängyssä painamassa nukkupsista. Nyt tuo jotain härskiä sanottua ja sanoin juuri. Sämtäks! Hemmetti. Kipäksin kamiin. Sitten tuo toiseen Underworld-tyyliin, niin jostain paikasta alas. Kato, että suoksuuks syypä. Näin sitten väärin. Mitä ne on siellä? Hitto, mä en kyllä kämppis missään nurkassa. Mieluummin liikkuisin näissä mäpeissä. Toi tyyppi tappoi muut. On just on. Yksi tappo, yksi virhe. Ja mä vittiin tämänkin. Tää video nyt sattuu tässä niin. Kiitos kun katsotte tämän videon ja muistakaa tykätä tästä videosta ja kommentoikaa mitä mieltä olette, että haluatteko lisää modipeliä ja muistakaa myös tilata. Ihan oikeesti. Ja sit se 10 ajan pessu niin tulee joskus. Joskus sit kun on aikaa hoitaa juttuja. Ja se on maa.